Suomalaisen elintarvikkeen jäljitettävyys on maailman huippua. Hyvää Suomesta -merkki jäljittää ruoan alkuperän kattavasti raaka-aineen alkulähteille. Hyvää Suomesta -merkkiä käyttävät yritykset auditoidaan säännöllisesti. Auditoija käy yrityksen kanssa läpi tuotteisiin käytettyjen kotimaisten raaka-aineiden alkuperän. Yrityksen on varmistettava, että oikeat raaka-aineet päätyvät valmistusvaiheiden kautta oikeisiin pakkauksiin. Valmissa pakkauksessa on eräkoodi, jonka avulla tuote jäljitetään valmistuksen eri vaiheissa. Raaka-aineet pidetään luotettavasti toisistaan erillään myös varastoinnin aikana. Dokumentoidun tiedon avulla raaka-aineet ja lopputuotteet yhdistetään toisiinsa. Tehtaaseen saapuvan tavaran alkuperä varmistetaan tuotemerkinnöistä, kuljetus- ja tilausasiakirjoista sekä alkuperätodistuksista. Ostojärjestelmään tallentuu vastaanotetut raaka-aineet ja niiden toimittajat. Varastojärjestelmään puolestaan tallentuu, mitä raaka-aineita on otettu käyttöön. Tehtaalla siis tiedetään, mistä raaka-aineet tulevat ja miten ne liikkuvat tehtaan sisällä. Hyvää Suomesta -merkki on helppo, nopea ja luotettava tapa varmistua ruoan kotimaisesta alkuperästä.